lasten kanssa Kyyhkyrinteen kotieläintilalle katselemaan vähän eläimiä. Kotieläin. Ei, mikä köyhä. Yrittää ainakin. Tervetuloa mukaan. Onko hieno pupu? Annatko sä sen rumpuun? Sit varovasti. Kato, pupu tykkää. Noin, hienosti. Meneekö se kaikki pöydät läpi, Roni? Miksi se hevonen? Aivan, isi tulee. Sielläkin on lammas. Onko se lampaan kakka? Varovasti sitten. Ihan vapaana. Sinne ei saa laittaa sormia. Kato, ihan hauskan näköinen toi. Kato, toi on kukko. Hieno rokkikukko. Mikä se rompu meni? Äiti vai? Vau, hyvä. Keppihevonen tuo. Heponen. Ihan nukahtamaisilla. Hehe. Helikokko vai? Ne vetää ympyrää siellä. Oho. Menikö sillä herppa? Kato. Ne kuivattelee. Suuret hepat. Sä voit kysyä heiltä vaan, että onko hyvä. Kato, noin hyvä on, että nyökkäs oikein. Musta kuva. Oho. Kato, siinä on tommonen perinteinen mustakalkkunen. Miten se vastaa? Päpää! Siellä se vaan nukkuu jo. Onko niitä 1 vai 2? 1 possu vaan. Niin jo. Se iso possu. Näytä vielä miten iso. Ja. Miten iso se on? Ei. Enää roppu syömään pulloa. Mitä sanoit? Sä otit mulle puolikkaan tosta. Joo. Sinne vihreäseen. Sinne. Siellä on roskat. Noin. Hyvä. Missä on Chewbacca? Siellä. Hurjaa. Hurjaa.